Minulla on synttärit! Isä tulee! Mitä te muistitte? Tämä on liikaa. Voi miten liikuttavaa. Tule istumaan. Saat avata lahjat. Ai että lahjojakin vielä. Janneltä ja Jenniltä. Joko heidät voisi ilmoittaa taidekouluun. Ja sitten? Niin? Nämä ovat minulta. Onko lahjaa tuon villatakin ja noiden tohveleiden alla? Ei. Aha. Etkö pidä lahjastasi? Saa nähdä. Se on siis tässä? Niin. En pidä. Milloin minä tarvitsisin tohveleita? Tällainen vauhtikani. Ne ovat mukavat kotioloissa. Ehkä jonkun köpöttelevän kaniukon mielestä. Jaa. Mitä tässä enää voi sanoa, kun loukkaannut joka asiasta? Ei mitään! Ai, no siinä tapauksessa mennään syömään kakkua, jonka 9-vuotias tyttärisi leipoi sinulle ihan itse. Muista muussata annokseni valmiiksi. Tiedät kai, miten huonot hampaat vanhoilla papoilla on. Haen meille lautaset. Hopi hopi, vanha ei jaksa juhlia kauan. Ennen kuin menen nokosille, panen nämä lahjat varmaan talteen. Nyt tämä riittää. Onneksi olkoon vai? Seis! Minua on loukattu verisesti, joten minä lähden lätkimään! Sama juttu joka ikinen vuosi. Vai villatakki ja tohvelit, ihan niin kuin eläkeläiselle. Sokeakin sen näkee, että minä olen elämäni parhaassa kunnossa. Tuo nyt on pelkkää nesteturvotusta. Oi, hyvää päivää. Kyllä aikuisen kanin korvien kuuluukin tämän verran lerputtaa. Ei se ole vanhuuden merkki. Entä tuo karva? Harmaa. Yksittäinen luonnon oikku vain. On niitä kaksi. Tyylikäs ja komea. Ei voi muuta sanoa. Isä! Pitäisiköhän meitäkin kierrättää? Panna jätteet hyötykäyttöön. Jalat! Tämä se on parasta liikuntaa. Syke nousee ja eläimellinen energia virtaa, kun paiskii hommia. Haluaako jompikumpi jatkaa? No niin, kiitti vaan, iskä. Nyt mä en näe nyt mitään. Hiiri harjaa ruoan jälkeen hampaat eikä sille tuu reikiä. Mä en nähnyt sitä, isä. Simo, se oli vain hammastahna mainos. Sä et ymmärrä mitään. Ja sun takia saa aina hävetä. Ja, häpeätkö sinä isäsi? Ei, sähän oot tosi tyylikäs tuossa huivissa ja esiliinassa. Poikia hävettää. Minkä takia? Missä on leivosvuokia? Käykö valkoiset? Käy. Pannujen takana. Pojat eivät tunne minua. Siinä se. He eivät tiedäkään, miten rento ja makea isä osaan olla. Se puoli on jäänyt täysin pimentoon huushollia hoitaessa. Mutta nyt tulee tilanteeseen muutos.
Lähden ulos. No, ota hanskat. Siellä on kylmä. Jaa. Konna tuli. Jaa. Et ikinä usko, mitä Lilli teki tänään. Hän antoi lahjaksi villatakin ja tohvelit. Lilli pitää minua raihnaisena vanhuksena, jonka on suojauduttava vedolta. Pitääkö? Mitä sinä toit? En mitään. Toithan, näinhän sen. Ai minkä? Ai tämän, joo. Oikeastaan tässä pääsi käymään niin, että tämä lahja oli alun perin sinulle, mutta keksin juuri jotain parempaa. Käyn hakemassa sen. Jos tuo on lahja sinulta, niin pidän siitä varmasti. Etkä pidä. Pidänpäs. Etkä. Pidänpäs. Etkä. Anna tänne se lahja. Siinä. Virkistävä kylpyvaahto, joka tuo muistoja nuoruudesta. Siis mitä? Oho, myöstyn Hydropikistä. Hei! Konna! Saat vielä nähdä, millainen nuoruuden tuli minussa roihua. Olen kuin nuoli, joka singahtaa jousestaan. Ai niin. Voi ei! Laatuaikaa! Mä tiedän, mitä tää tarkoittaa. Iskä yrittää tutustua meihin. Se haluaa tehdä yhdessä kaikkia meidän juttuja. Mä kestää. Enkä mä. Kohta se tunkee sohvalle ja tulee kattoon telkkaa. Timo, hei, mua pelottaa. Katsokaas, pojat, millaisia temppuja isäukkonen osaa. Täältä veseen, maailman ympäri. Kato, tuo oli uusi liike. Okei, seuraavaksi kävelytän koiraa. Se menee näin. Liikkuukse? Ei. Sit häippästään. Jouskirit, hypätkää rokkipajan messuille. Neitsis tikkaa plääkät vino fiiliksellä. Ootte sitten kärryillä, kundi. Se oli varmaan jotain muinaiskieltä. Pitäisikö kutsua manaaja? Kestääkö kondis? Nyt on paijalla sellainen rudi päällä, että oksat pois. Onks siistii? Makeesti. Oh, yeah. Tosi kylmää kyytiä vai mitä jätkät? Hä? Ai jaa, joo, oli. Mitä te odotatte? Pizzakuskiako? Säkin hei tota! Just!
Minusta tuntuu, että teen kaiken aina väärin. Jo pentuna. Pääsin vasta viimeisenä hirven metsästykseen. Kerran oksensin karmean karvapalon Viljamisedän synttäreillä. Oi sitä häpeää. Eikä ollut karvalähtö aika. Menin naimisiin. Halusin perustaa oman lauman. Mutta vaimo jätti minut kylmästi. Ja lähti metsäsuden matkaan. Niihin aikoihin isäukko ehdotti, että lähtisin. Muuttaisin muualle. Enkä palaisi enää. Enpä tiedä. Mitäs sanot? Mitä? Sanoitko jotain? Kerroin sinulle juuri ongelmistani. Ai, no syö kevyemmin, liiku enemmän ja muista kuunnella sisäistä suttasi. Eikö siitä ollutkaan kyse? Ei. Terapeutin välinpitämätön asenne voi aiheuttaa ikäviä painajaisia vuosikausiksi. Joten koita nyt vähän keskittyä. Poikani ihailevat vain kania. Siihen on olemassa helppo ratkaisu. Sinun on vain oltava oma itsesi. Niin kuin miten? Voitat Petterin ja Simon kunnioituksen, kunhan arvostat ensin itseäsi. Ei, mene perille. Ole sinä. Susi. Mitä se tarkoittaa? Ostan kohta rautalankaa. Hetki. Nyt tajuan. Olen täysikasvuinen susi. Jos haluan, että laumani jäsenet kunnioittavat minua, minun on tehtävä jotain ansaitakseni sen. Aivan. Olen susi. Ja sukuni historia on mittava, urotekoja täynnä. Minun on korkea aika seurata esi-isieni viitoittamaa polkua. Ai niin joskus. Näin unta, että olen jättiläislohi. Varataan sitä varten oma aika. Mikä päivä. Jep. Todellakin. Sain kestää taas ihan mahdotonta kiukuttelua. Just. Eikä järkipuhe auta silloin yhtään. Paras vain antaa kiukutella rauhassa. Todellakin. Siis voitteko kuvitella, meillä heitettiin synttärilahjatkin kiukuspäissä lattialle. Meille esitettiin temppuja. Älä. Jep. Minkäs teet? Et mitään. Todellakin. Vai että vanhenen? Olen silti kaalikunkku. Uskokoon tai olkoon uskomatta. Minun ei tarvitse todistaa mitään. Niin. Minähän sen tiedän. Totta. Niin se on. Tunnen voiman virtaavan. Terve, lammas. Me? Olen susi, joka aikoo ottaa kaiken, mikä sudelle kuuluu, lupaa kysymättä. Saisi olla iskevämpi motto. Sieltä saapuu kohtaloni. Kaas, susihan se siellä. Näyttää jotenkin kookkaammalta. Ellen tuntisi häntä, saattaisin luulla. Voi ei. Ja meidän isä. Onko se kasvanut? Hetkesi on koittanut. Olet näköjään pulskistunut. Hyvä. On enemmän syötävää. En muuten ole lihonut. Nämä vaatteet vain vähän pyöristävät. Nyt mä sun tappaan. Arr!
Kun kani loikkaa ilman halki, se näyttää melkein lentävän. Etpä odottanut tuollaista. Odotinpas. Tosin luulin, että se olen minä, joka loikkaa. Luuletko, että pääset yllättämään? Sinä! Ei mitään. Luuletko olevasi turvassa siellä? Käytän salaista asettani ja tulen perässäsi. Trampoliinia? Ei, itsetuntoa. Trampoliini olisi ollut parempi. Ei susi jaksa. Harmi. Aloin juuri lämmetä. Annas kun arvaan. Puhasit jotain labrassa. Siellä sattui säteilyvuoto ja sinusta tuli supersusi. Olen uusi vuosimalli. Kori on samanlainen, mutta koneesta löytyy ainakin 100% enemmän tehoja. Just joo. Todellakin! Katsokin, että otat opiksesi, Lilli. Menen perään. Isä, yritä ryömiä vähän eteenpäin. Epäonnistuin surkeasti. Mokasin poikien silmien edessä. Pojat, mistä te olette? Tulkaa lähemmäksi. Ei niläile. Petteri ja Simo, tuotin pettymykseen. Halusin vain... Isä! Miten sä osasit tehdä tolleen? Ai miten? Vaikka sen, kun sä hyppäsit takaperin puuhun. Vähän hienoa. Todellakin! Niin kai. Niinhän se tosiaan taisi olla. Sä olit niinku joku supersankari. Eiköhän hei lähetä kotiin. Sori. Pyydän anteeksi, että ostin lahjaksi kylpyvaahtoa. Olin sydämetön. Julma. Toin tämän jäsenkortti sporttipässien podisalille. Toivon, että se korjaa ystävyytemme entiselleen. Tähän kuuluu ilmainen solarium. Tiedätkö, Skuomaseni, joskus sitä vain haluaa istuskella mukavasti. Onko meillä vielä keksejä? Ne menivät vanhoiksi. Tai siis parasta ennen päivä oli jo. Ne ovat varmaan ihan hyviä. Käyn hakemassa. Lilli, rauhoitu. Synttäripaniikki on ohi. Vuosia kertyy, mutta potkua löytyy. Näin on. Tämä kani paranee vanhetessaan kuin hieno viini. Keksit ei. Ei tosiaan. Ei veisi heinä. Joku kyllä veitti, että jääkaapissa... Ensi vuonna yritetään juhlia ilman dramatiikkaa.
Voitaisko me hemmotella sua jotenkin? No jos kylmyn laittaisit. Tulisiko joku auttamaan minut pois ammeesta? Kuuleeko kukaan?